I look fond of. Fong Chong, I don't. We make a deal. You help me cook, and I help you find Fong Chong. Okay. Ole hyvä. Ei valkoinen heteromies tuommoisia koske. Oletko se valkoinen hetero? Älä aloita taas! Mitähän se oikein on miehiä? Vähän tämä Fong Chong on. Onko semmoista olemassa? Vieläkö täällä on se aasialainen kokki? Ihan töissä. Harjoittelin. Tässä haisee joku. Kyllä ja hyvältä haisee. Pitää paikka kannata ilman Shengiä mitenkään. Good food make happy. Important. Se on kaunis ja vertaamaton. Tuntumaan, että se Huiput vaarojen kauaksi hohtaa. Ruskaloistossaan kuin satu on. Pohjanjoki. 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 Hongyajoki.